kylmiä säihkyy niin sytyttävä. Ja katses lämmin lentehä, kun käteni hellästi kätesi veit, mun lempes orjaksi teit. Näin sinusta unta, sinusta mä havelin, sua nähdäksein päivät, yöt odottelin. Mä elin sun luonas, tahdoksi sain, sinä olit mun valoni mainen. Sinun onnesta haastavan kuulin, hellyttä hersyvin huulin. Se oli niin suurta, kaunista se oli niin, mutta kaunista valhetta vainen. Sinusta mä havelin, sua nähdäksein päivät, yöt odottelin. Mä elin sun luonas, aatoksi sain, sinä olit mun valoni mainen. Sinun onnesta haastavan kuulin, hellyttä hersyvin huulin. Se oli niin suurta, kaunista se oli niin. Sun pitää nyt vaan itse auttaa vähän itsestä, tai vaimon pitää auttaa, kun mun pitää laittaa hänen. Kato, noihän olisi tosi upeita sulla, kato. Pysyykö ne sulla? Joo, tuossa. Kato, ihanasti voisit sillä lailla sovitella, että pistäisit hattuja ja sinäkin. Ja sitten voisi ottaa niin, kuvan, kun olisi hatut. Laitetaanko teille hatut päähän? Ja otetaan teistä siitä. Tuo on vähän niin kuin, tällä mä nimittäin oikeasti stailaan täällä. Tällä mä niin oikeasti stailaan. Paremmin tämän kravattihomman kuin minä. En mä vaan, mä olin ajan 8-vuotis juhlia juunnittiin jälkikäteen ja piti olla puku päällä, niin voi luoda, että pahasti. Joo, mutta kato, mites tätä nyt sitten? Siitä se jotenkin. Ei se jaksee siitä. No otaisin se rillit pois ainakin, että sä saat sit helpommin. Mä huomasin nimittäin, että kun mä oon ite katsoin, mä oon noin koristeet siihen ommellut. Mm. Mä en näin ilman laseja laittaa kato, tätä. Mä osaan niinku koristeet ommella, mutta mä en osaa tehdä tota kravaattisuulua. Siis mun täytyy myöntää itekin, että mä en oo, mulla on valmis solmu. Valmis solmu siinä on jo paljon helpompi. Mä oon just sellainen, että mä voin tehdä jonkun osan oikein hyvin ja täydellisesti ja sitten loppu jääkin herra haltuun. No niin. No oi, vau. Ei, mutta mä en mene väärinpäin. Pistetään nyt hattu oikein. Joo. Noin, mutta se on hieno. Vau. Tästä tätä vetää kireemmälle. Ei, se on just upeen. Ota se. Kaisa ottaa sitten kuvan tota.